No niin, hei Sanna. Kuka olet ja kuinka kauan olet toiminut LähiTaxin yrittäjänä? Olen Sanna Kulmala ja Vantaalta ja olen toiminut LähiTaxin yrittäjänä vuodesta 2019. No näin lähestyvän yrittäjänpäivän aikana 5.9. niin mitä yrittäjyys sinulle merkitsee? No, yrittäjyys merkitsee vapautta, mutta myös tietysti vastuuta ja sitä, että pystyn määrittelemään omaa työtäni ja työaikojani ja sitä kautta sitten tietysti tehdä siitä mahdollisimman mielekästä itselle. Ja ymmärsin, että teillä on myös historiaa koko perheessä yrittämisestä ja tällaista kulttuuria ihan yrittämiseen. Kertoisitko siitä hieman? No, meillä on 3. polvessa kuljetusalayrittäjyyttä, taksialayrittäjyyttä on sieltä äitin puolelta. Isoisä on 52 vuonna jo aloittanut taksiyrittäjyyden ja siitä sitten vanhemmat jatkoi sitä ja sitten itse olen yrittäjäksi ryhtynyt vuonna 2002 toisella alalla mieheni kanssa, mutta sitten tämä taksialayrittäjyys alkoi 2019 tosiaan LähiTaxin kumppanina. Kiva kuulla, eli perinteitäkin löytyy yrittämiseen ja ihan suvusta ja koko perheestä. No meillä on tässä tämänkin auton kyljessä, molemmissa etuovissa on tämä avainlippu merkkinä suomalaisesta työstä, suomalaisista työpaikoista, verotuloista kotimaahamme ja suomalaisesta palvelusta muun muassa. Mitä se sinulle merkitsee tämä avainlippu? No kyllä, se ainakin kun auton kyljessä on avainlippu, niin itselle tuo mieleen sen, että se on luotettavaa palvelua, suomalaista palvelua ja sellaista, että kuluttaja voi luottaa siihen, että palvelu toimii hyvin. Oikein mahtavaa. Ja näin sateisena päivänä, vaikka yrittäjänpäivä on ihan tässä lähettyvillä, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit katselijoille? Toivon, että suositte suomalaista palvelua ja sitä kautta työllistätte suomalaisia ihmisiä ja yrittäjiä. Kiitoksia Sanna ja hyvää tulevaa yrittäjänpäivää. Kiitos.